Joo, eli tervetuloa Päijät-Häme Panthersin yhteistyökumppanin haastatteluun ja tänään ensimmäisenä on vuorossa Gasos ja meillä on täällä Gasosin edustaja ja tälleen voidaan alkuun vaikka, että jos vaikka kertoisit, että kuka olet ja kerrot vähän tarkemmin tästä yrityksestä, että mikä teidän niin kuin toimintaidea on. Joo, eli tosiaan mun nimi on Helmi Jokinen ja mä oon tosiaan myymälä vastaamana täällä Gasosilla Lahden pisteellä. Ja siis meillä on ihan yleisesti ottaen myydään urheiluvaatteita ja ihan vapaa-ajan street-vaatetta laidasta laitaan, mutta asiassa keskitytään tuohon niin street-puoleen. Eli erikoistunut myymälä erityyppisiin tämmöisiin, sanotaanko ei näihin yleisesti katukuvassa oleviin urheiluvälineisiin ja muihin varusteisiin. Ja meillä on lisäravinteet valikoimassa yhtä lailla, että meiltä löytyy laaja valikoima niitä. Ja me ollaan ketjuperiaatteessa, mutta että Lahdessa on tosi kattava valikoima sit myös kamppailuvarusteita ja muita tällaisia, mitä muilta ei löydy. Joo, ja onko asiakaskunta minkälainen? Meillä on hyvin pitkältä aika monipuolisesti. Että meillä on ihan laidasta laitaa, että iästä lähtee ihan sieltä nuorimmista varmaan 10-vuotiaasta sinne ihan keski-ikäisiin. Että on ihan salikävijöitä, sitten on kamppailulajharrastajia. No nyt tietysti teidän seuran jäseniä käy meillä ihan hyvin ja se on tosi mukava saadakin uudenlaisia niin seurajäsenyksiä ja tämmöisiä yhteistyökumppaneita, niin saadaan vähän laajennettua niin teidän näkyvyyttä kuin taas sit meillekin tänne näin, mutta monipuolinen kaikin puolin. Jos vähän avataan tätä yhteistyösopimusta, että minkälaista yhteistyötä te teette Panthersin kanssa? Eli me pyritään nyt siihen, alusta asti ollaan sovittu, että tietysti muokattavissa aina tarpeen mukaan, mutta pyritään tarjoamaan teille lisäravinteet nimenomaan näihin teidän otteluihin, eli parhaimmat mahdolliset lisäravinteet teidän suorituskyvyn parantamiseen ja sitten totta kai saatte tietysti hyvät alennukset täältä jokaisesta ostoista, mitä te käytte vaatteissa tai lisäravinteissa tekemässä. Eli totta kai pyritään tarjoamaan teille hyvät puitteet siihen teidän lajin harrastamiseen sitten. No, mitä sä itse henkilökohtaisesti odotat täältä yhteistyösopimukselta? No niin kuin mä äsken tai hetki sitten tosi vähän mainitsinkin, niin mun mielestä siis kaikista tärkeää on just se, että tekin olette kuitenkin pikkuhiljaa niin kuin tunnetummaksi nouseva seura, niin että saatte nimenomaan sitä näkyvyyttä, mutta sitten taas se, että mekin saadaan niin kuin meidän myymälälle sitä näkyvyyttä, eli se on molemminpuolinen yhteistyö kuitenkin, niin mun mielestä se on tosi hyvä, että kaksi tämmöistä niinku pienemmästä lähtevää seuraa tai myymälää, niin molemmat saa siitä etuja sitten itsellensä ja tuodaan toisiamme enemmän esille sitten. Eli tämä on tällainen niin kuin molemminpuoleinen hyöty. Kyllä, ehdottomasti. Molemmat saa hyvää näkyvyyttä. Kyllä, ja totta kai on hienoa mun mielestä tukea lahtelaista urheilua, että urheilu on kuitenkin tärkeä ihan nuoresta lähtien sitten, että jos ei siihen hirveästi panosta, niin sitten taas se, että miten nuoremmat saa sitten inspiraatio lähteä mihinkään, että kyllä se on aina hyvä siihen kannustaa ja tukea etenkin oman kaupungin seuroja. No tällainen kysymys tuli mieleen, että oliko sulla itselläsi minkäänlaista tietoa amerikkalaisesta jalkapallosta tai sen harrastuksesta Suomessa ennen tätä sopimusta Panthersin kanssa? No Suomen harrastuspiirissä totta kai olen joidenkin ihmisten kanssa jutellut pikkasen, mutta en ole niin hirveästi sitä niin kuin laajuutta tavallaan tiennyt, että totta kai mä oon sen kuullut, että täällä on seuroja, mutta sitten Lahden puolesta ehkä en niin hirveästi ollut aikaisemmin tiennyt. Et mun mielestä se oli hienoa, kun mä kuulin, että täällä on seura, joka yrittää kuitenkin tuoda vähän näkyvyyttä itselleenkin pikkuhiljaa enemmän, niin mun mielestä se on hienoa, että on niinku vaihtoehtoja urheilussa ja on lajeissa, että pystyy sitten, on mistä valita niin sanotusti sitä aloittavillakin harrastajilla. Ja meikään ei kuitenkaan mikään hirveän vanha seura vielä olla, että kuitenkin, että se on lähinnä painottu tuonne pääkaupunkiseudulle. Siellä se on ollut vähän suositumpaa. Kyllä, niin mä oon myös kuullut, että just tuolla Helsingin ja tuolla suunnilla, mutta että se on hieno kyllä, että Lahtikin saa sitten oman tämmöisen kunnon niin seuran siihen harrastamiseen. Ja täällä on just, mitä mä ainakin katselin, niin täällä on tosi kattavasti, että lähtee ihan sieltä junnulta sinne ihan edustustasolla, että sille on kattavasti sit sitä mahdollisuutta niin parantaa tavallaan kehittää omaa harrastustaan sitten ylöspäin. No, mitä sä odotat Panthersin tulevalta kaudelta? Totta kai, että pärjäätte hyvin, että tulee paljon voittoja, sehän on aina tärkeintä nimenomaan, että lähtee hyvin kausikäyntiin ja tulevat kaudet ja ei satu mitään
vakavia loukkaantumisia, että pysyy joukkueet kaikin puolin kondiksessa ja näin poispäin. Se on kyllä mulle niinku tälleen nyt sponsorinakin totta kai tärkein. Ja näin muutenkin ihan urheilun seuraajana, niin totta kai. Sitten voidaan tähän loppuun, jos sulla on katsojille jotain terveisiä, voit lähettää ja Joo. vaikka pienen myyntipuheen tai jonkun tällaisen pitää siinä. Joo, Voit sitä vapaasti lähettää. Joo, eli tosiaan tervetuloa tänne Lahden Gasosimeen. Me ollaan täällä Trion pohjakerroksessa Hiltonia vastapäätä ja meillä tosiaan niin kuin hetki sitten kuulittekin, niin löytyy laidasta laitaa ihan treenivaatteesta ja vapaa-ajan vaatteesta lisäravinteisiin, eli tervetuloa ostoksille, jos on sellaisille tarvetta. Ei vastaavia merkkejä löydy muualta täältä kaupungista kyllä. Tervetuloa!